Mä tiedän, että sä oot aivan jäätävän hyvä ja sä oot sellainen ammattilainen, että sä voisit kouluttaa sun kollegat suohon. Mutta sä et uskalla kertoa siitä. Ja se johtuu siitä, että sä tarvit identiteetin. Sä tarvit aivan toisenlaisen identiteetin kuin mikä sulla on nyt. Ja sen identiteetin avulla sä teet ihmeitä. Sen identiteetin avulla sä nouset sieltä anteeksi pyytävästä, pelokkaasta, joka pelkää sitä, että mitä muut sanoo. Kuka mä nyt oon tästä puhumaan? Niin se identiteetti auttaa sut ylös sieltä ja se auttaa sut siihen, että sä pystyt itse varmasti kertomaan sun osaamisesta, siitä mitä sulta saa ostaa. Sä pystyt seisomaan sun hintojen takana ja sä uskallat hinnoitella ja silti sulta ei häviä ne asiakkaat, vaan päinvastoin. Niitä alkaa tulla lisää. Jos kalenteri on nyt jo täynnä, että tuntuu pahalta ajatella, että tulisi lisää asiakkaita, niin silloin sä voit miettiä sen niin, että sä myös uskallat rajata sitä sun kalenteria ja sä saat sen saman tulon tai jopa enemmänkin sillä, että sä uskallat tulla esille ja olla aidosti sinä, aidosti totta.